HJK laita puolustaja Veli Lampi hetken kuluttua veikkausliigaottelu kuntapunteri ykköstä IFK Mariehamnia vastaan. Miten on valmistautuminen sujunut? No, valmistautumisaika on tietysti ollut aika lyhyt. Tuon edellisen pelin jälkeen matkustettiin ensin kotiin ja sitten oikeastaan kerittykään kun yhden treenit tuossa vetään, niin taas pelataan, mutta ei se mitään. Pelaaminen on aina kivaa ja tosiaan kova peli tänään edessä, että neljäs kohtaaminen meidän välillä ja kaikki on ollut oikeastaan tosi tiukkoja pelejä, missä ei niin sanotusti maalipaikalla ole mässäilty, että tähän mennessä ollaan ne pelit pystytty kääntämään kurinalaisella puolustuspelillä ja käyttämällä omat paikat edukseen hyväksemme ja tänään tulisi tarkoitus tehdä sama. Kuinka tuttu tämä joukkue on? Tosiaan 3 ottelua ja tällä kaudella takana, niin miten tämmöinen on vaikuttanut sitten tuohon valmistautumiseen? No eihän tässä vaiheessa kautta varmaan yllätyksiä ole, että ehkä meillä on muutama uusi pelaaja, niin ehkä se on, voi olla jollekin vastustajalle vähän yllättävää, mutta heillä on tietysti toi sama avauskokoonpano, mikä näytti tänäänkin olevan, niin ollut tuossa nyt viime aikoina ja hyvällä menestyksellä ovat sillä pelanneet ja ei siinä niinku sen puolesta pitäisi mitään yllättävää olla, että kyllä me tiedetään niinku mitkä heidän heikkoudet on ja mitkä vahvuudet, että kyllä ne on käyty läpi. Tässä on nyt HJK:lla aika paljon otteluita lyhyen ajan sisällä. Eurooppa-liiga tulee vähän sotkemaan kuvioita, niin miten haastavaa se on pelata tämmöinen määrä pelejä tässä aikavälillä? No oikeastaan vähän sama vastaus kuin tuohon äskeiseen kysymykseen, että onhan tässä jo oikeastaan sieltä heinäkuun puolivälistä pelattu koko ajan kahden pelin viikkotahtiin ja se nyt jatkuu sitten kauden loppuun ja ei siinä mitään, että ei siinä niinku enää mitään uutta. Tuosta tietysti on hyvä asia, että saatiin muutama uusi mies laajentaa rinkiä ja se mahdollistaa sen, että voidaan vähän taas kierrättää, kun tulee aina loukkaantumisia ja pelikieltä ja muuta, niin. Ei siinä niinku mitään ongelmaa pitäisi olla, että kyllä meidän pitäisi olla se jo niinku takaraivossa, että mitä se tuntuu. Miten hyvin nämä uudet kaverit on nyt sitten päässyt joukkueeseen mukaan? No erittäin hyvin mun mielestä, että mun mielestä tähän joukkueeseen on aika helppo tulla, että tässä on niin kuin tässä on semmoinen henki, että tähän on niin kuin tosi helppo tulla ja kaikki on otettu mun mielestä hyvin sisään ja hyvin ovat tulleetkin, että tietysti jos avoimin mieli tulee, niin hän pääsee mihin tahansa joukkueeseen sisään ja nämä kaverit on mun mielestä tehnyt just sen ja tietysti kentällä näyttänyt nyt viimeksi tai oikeastaan ekaa kertaa oikeastaan torstaina mun mielestä kaikki 3, jotka oli silloin kentällä, Roni ja Antoni ja Ari pelasi mun mielestä hyvät pelit ja se on tietysti se paras tie. Hyvä. Kiitos veli ja onne illan peli. Kiitos. Kamppailu tämän illan ottelu kyllä ehdottomasti on. Näin lähtee tärkeä kamppailu käyntiin ja IFK Mariehamn siis viireissä asuissa HJK tutussa sinivalkoraitaisessa asusteessaan pääsee sitten ensimmäistä kertaa palloon. Ottanut pelin aika lailla hallintaansa tuon ensimmäisen parinkympin jälkeen, jossa vierailijat pitivät paljon palloa, niin nyt HJK on kyllä sitten viimeiset 20 minuuttia pitänyt todella paljon palloa. Väyrynen keskityspaikassa, sieltä lähtee keskitys, Väyrynen suojaa tämän tilanteen kulmapotkuksi ja heti perään sitten HJK:n 6. kulmapotku. Tseneli tulee antamaan tämän kulman ja Väyrynen sitten jää tarjoamaan siihen lyhyttä vaihtoehtoa, mikäli semmoinen halutaan pelata. Äsken se ei ainakaan onnistunut kovinkaan hyvin, Kupsia vastaan lyhyestä kulmapotkusta. HJK teki yhden maalin. Tällä kertaa kulma pelataan suoraan boksiin. Ja Heikkilä siellä! Ja siinä on 1-0! Ja maalin tekijänä Dempa Savic. Ja loistavasti kyllä Tapio Heikkilä on kyllä huimassa vireessä päänsä kanssa. Ja kulmapotkusta HJK rakentelee sitten tämän ottelun avausmaalin. Heikkilä puskee ja sitten Dempa Savic jatkaa tuolta takatolpalta.
ja peli on 1-0. Ja näin Deba Savic iskee sitä kauden 8. osumansa ja jakaa sitten Roni Porokaran kanssa tällä hetkellä HJK:n parhaan maalintekijän titteliä. Vaikka Porokara ei noita maaleja olekaan yhtään HJK:n paidassa vielä iskenyt, niin 8 Hongan paidassa iskettyä maalia siellä. Ja näin Deba Savic sitten iskee 8. maalin tällä kaudella. Tapio Heikkilä aivan täysin vapaana siinä keskustassa. Takatolppamies unohtunut. Ja näin Deba Savicilla on kyllä helppo työ siirtää kotijoukkoon 1-0 johtoon. Ja siinä miehet osoittavat toisiaan, että yhteispeli toimii. Liekö sitten harjoiteltu kuvio? Minuutti vielä pelataan. Sieltä tulee Christian Kojola näppärästi ohi Erfan Senelistä. Nyt on sitten aika paljon tilaa siinä. Mitä tekee Assis? Assis ajaa siihen keskelle aika pieneen tilaan ja sieltä tulee rangaistuspotku. Diego Assis pystyy sieltä hankkimaan sen rankkarin ja vaarallisesti kyllä ajoi siihen 3 HJK-pelaajan keskelle ja menee siinä sitten maihin. Tuo tilanne tulee varmasti hetken kuluttua hidastuksena ja näin HJK on sitten menettää tuon juuri hankitun johtonsa aivan tähän ensimmäisen puolen loppuun Petteri Forselle. Ampumaan tätä rankkaria itse oikeutetusti Forsell lähtee hakemaan kauden 11 maaliaan. Forsell vastaan Eriksson. Toista veikkausliigakamppailua. Täällä kaudella Eriksson ei voi tälle potkulle yhtään mitään. Ja Petteri Forsell juhlistaa sitten tuota sadetta veikkausliigakamppailua myös maalin merkeissä tilastoihin hetki sitten keltaisella kortilla. Ja nyt myös sitten maalin muodossa ja näin tilanne 1-1 ja varmasti tähän loppuu sitten aika lailla tuo ensimmäinen puoliaikakin, kun vierailijat tulevat viime hetken osumalla tasoihin. Tässä tuo tilanne vielä taitaa siinä Perovuon tai Lammen jalat hieman osua Assiksen tuohon oikean jalan kantapäälle. Ja tuosta välähdyksestä sanoisin, että ehkä ihan aiheellinen pilkku. Mutta näistähän tietysti aina voi jossitella paljon. Assis teki siinä selvästi tietoisen valinnan, kun ajoi tuohon 3 pelaajan keskustaan. Ja varmasti tuo rangaistuspotku oli nimenomaan se toive, mitä siinä toivottiin, että sieltä saattaisi seurata. Forsell nostaa kauden maalisaltonsa 11. Takuvarma pilkku sinne vasempaan alakulmaan. Eriksson aavistaa toiseen suuntaan ja näin ei mitään mahdollisuuksia tuohon maaliin. Ja näin puoliajalle sitten siirrytään. 1-1 lukemista HJK 42 minuutin kohdalla. Deba Savic 1-0 johtoon, mutta Petteri Forsell rangaistuspotkusta. Zeneli vauhtiin Savicin toimesta. Zeneli ehtii tähän palloon. Banse suunnistaa kohti boksia. Ja nyt tulee sitten Banselle paikka ja siellä lepää ristyy De Banse. Ja sieltä tulee Veikkausliiga maali numero 1 tälle Burkina Fason maajoukkueen hyökkääjälle. Karmea munaus sieltä IFK Mariehamnan puolustuksesta ja Banse näyttää maalintekokykynsä ja rankaisee sitten vierailijoiden puolustusta tästä tilanteesta. Ja näin kotijoukko siirtyy 57 minuutin kohdalla 2-1 johtoon ja maalintekijänä on tuore vahvistus ensimmäistä Veikkausliiga-otteluaan. HJK:n paidassa pelaava Aristide Banche. Tässä tulee uudestaan, sieltä lähtee Zenelin keskitys. Ja pahasti siinä tulee kyllä, taitaa olla Kojola, jonka jalasta sitten pallo kimpoaa. Kyllä, Christian Kojolan jalasta pallo kimpoaa suoraan Aristide Bancheen päähän. Ja näin tämä maalitykki sitten viimeistelee toisessa pelissään HJK:n paidassa sitten ensimmäisen maalinsa uudelle seuralleen ja yleisö yltyy sitten varsinaisiin aplodeihin, kun Burkina Fason maajoukkueen mies liittaa taululle lukemat 2-1 ja näin. Sen toista jo, eli 11 plus 8 on aikamoiset tehot ja uhkaa siellä jo sitten tuon listan piikkipaikalla olevaa Henrik Helke. Nyt tulee Kansi ja loistavasti siihen ja siellä on 3-1. Olipa kyllä melkoinen suoritus Makumpa Kansilta. Vähän haiskahti jopa ehkä paitsioltakin tuo tilanne. Katsotaan uusinnasta sitten, että onko siellä joku IFK Mariehamnin pelaaja unohtunut tuonne linjan taakse. 3-1 on joka tapauksessa lukemat kotijoukkoille ja Mika Väyrynen viimeistelee Veikkausliigakautensa avausmaalin. Mäkansin loistavasta syötöstä ei ehdi kauaa olla. Makumpa Kansi kentällä, kun jo tapahtuu
Siinä saa, taitaa olla Lyyski, joka saa kyytiä. Vaikea sanoa tuosta kuvasta, että onko Paitsio vai ei, mutta joka tapauksessa Väyrynen pääsee kyllä täysin vapaasti vailla estelyjä viimeistelemään klubin 3-1 maalin ja näin. Pientä ratkaisun maku alkaa olla ilmassa. Näin pääsee sitten OJK tuohon väliin ja nyt on sitten Savitsilla jo seuraava paikka. Savits harauttaa siinä hyvin ja nyt on sitten tyhjä maali. Mitä tekee Diapa Savits? Ja siellä lepää! Peli on 4-1! OJK siirtyy ratkaisevaan 4-1 johtoon. Täältä ei kyllä enää saarilaiset nousu, sen uskallan jo sanoa, sillä HJK pelaa tällä hetkellä kyllä suvereenia futista. Dempa Savits hassuttaa siinä yksinkertaisesti aivan käsittämättömällä tavalla koko IFK-maari hänen puolustuksen ja tilanne on 4-1. Aivan loistava maali Dempa Savitsilta ja näin. 3 maalia erottaa nämä joukkueet. Kuntapunterin ykkönen on helisemässä, kun HJK lisää höyryä. Siellä menee Simon Nurme kontalleen, kun Dempa Savits tulee. Ja sitten kärkkärillä pallo verkkoon. Ja näin tilanne on 4-1. Ja Jovin Jones pääsee siinä sitten myöskin saman tien kentälle tultuaan juhlimaan. Kansi jakaa nyt sitten Jonesille. Nyt on Jones oikeastaan ensimmäistä kertaa kulla pallossa. Heti lähtee vaaralle keskitys kohti Savitsia. Siitä Jovin Jonesilta, joka on siis pelannut koko aikuisuransa kotimaansa liikaa Topakossa. W Connectionin joukkueessa. Siellä 55 kamppailua, huimat 28 maalia. Ja oli viime kaudella joukkueensa paras maalintekijä 13 maalilla. OJK on seuraava kulmapotku, se on numero 13. Erfansen eli tuttuun tyyliin sitä antamaan. Siihen tulee kohti kansia tämä pallo. Tähän palloon ennättää Robin Lood. Sieltä lähtee seuraava keskitys. Tulee siihen etu topalla vaarallisesti ja peli on 5-1. On melkoista teurastusta tällä hetkellä OJK-peli. Kuka nyt siellä oli tällä kertaa maalintekijänä? Oliko niin, että Dempa Savits viimeistelee jo illan kolmannensa. Siltä vähän näyttää. Katsotaan vielä tuo tilanne hidastuksena ja saadaan siihen varmistus. Siinä oli kaksi HJK-pelaajaa tuossa rykelmässä, johon Robin Loodin pallo sitten tulee aivan aimomaaliteko paikalle. Ja näin HJK sitten siirtyy saman tien 5-1 johtoon. Melkoista teurastustaan tällä hetkellä. Tästä lähtee Loodin pallo ja katsotaan kuka siihen. Kyllä se on Dempa Savits, joka pallon siivoaa maaliin. Ja Savits näin maalisallu jo 10 ja illan maalisaldo 3. Hattutemppu on syntynyt. Se on Dempa Savitsille kauden ensimmäinen hattutemppu. Ja loistava, loistava, super. Tuommoinen reilu 5-minuuttinen HJK mättää 3 maalia 6-7 minuuttiin. Ja ratkaisee kyllä peli lopullisesti. IFK Mariehamnan viime aikoina hyvin toiminut puolustus on aivan täyttä reikäjuustoa, kun klubi alkaa sitten saada tuota maalijyvänsä kohdalleen. Vielä yksi hyvästä paikasta erikoistilanne tulee. Soliknäkkiä rikkoo siinä Tapio Heikkilää ja varmasti tässä on Petteri Forselin yksi paikka sitten niitata kauden 12 osumansa. Sitä lähtee varmasti Forsel tästä hakemaan matkaa maaliin tuommoiset 18 metriä vähän reilusti. Ja tämmöiselle maalilingolle, kun Forsel on tällä kaudella osoittanut olevansa, niin eihän tuolle matka eikä mikään. HJK:n urakka jatkuu siis torstaina Lahdessa FC Lahden vieraana. Sitten viikon päästä sunnuntaina seuraava ottelu Turussa TPS vastaan ja seuraava kotiottelu tosiaan Club Brygge vastaan toinen päivä lokakuuta. Tuokin on torstai-päivä. IFK Mariehamn seuraava ottelu
ensi viikon sunnuntaina kotiottelu Kupsia vastaan. Nyt Petteri Forselle. Ja sieltä lähtee, eikä mene paljoa yli. Ja näin. Tämä ottelu, se on taputeltu. Ja se oli kyllä täydellistä HJK:n näytöstä, varsinkin tuo viimeinen puolituntinen. HJK jyräsi siinä ja iski taululle 4 maalia. Ensin Banche 57 minuutin kohdalla, Kotiokka 2-1 johtoon. Sitten Mika Väyrynen lisäsi johdon 3-1, 68 minuuttia. Silloin täynnä Demba Savic sitten parin minuutin sisään iski 2 maalia. Ja sinne toi hattu temppunsa kotijoukkueen voittonumero tänään 5-1. Ja HJK nousee sarjataulukossa 58 pisteeseen. Mariaham sitten 41 pisteessään. Ja HJK:lla tämän illan jälkeen kamppailuja pelattuna 27. Sarja kakkosella Seinäjoella SJK:lla 29 kamppailua ja 52 pistettä, joten 6 pistettä erottaa nämä joukkueet Seinäjoen ja Helsingin tällä hetkellä. TVn suoraan lähetyksen vieressäni tänään 3-1 osuma iskenyt Mika Väyrynen. Minkälainen kamppailu tuo tänään oli? No, kokonaisuudessaan ihan hyvä peli mieltä, että prässääminen oli paljon parempaa kuin esimerkiksi viime kotipelissä ja saatiin luotua tilanteita ja mikä tärkein tehtiin maaleja. Että eka puolella ehkä muutama kerran MIFK pääsi vaarasti tulee, mutta sitten toka puolella siinä oli semmoinen 15-20 minuutin hyvä jakso, missä me tehtiin maaleja ja peli oli ohi. Mitä tuossa tauolla, mitä asioita käytiin läpi, kun peli muuttui sitten HJK:n kannalta hyvään suuntaan puolen jälkeen? No ei, yritettiin vaan saada vielä sitä prässäämistä vähän paremmaksi, että siinä muutama kerran, vaikka eka puolella oli ihan hyvä, niin muutama kerran ehkä toka, tai eka jaksolla pääsi MIFK:in liian helposti, että mistä syntyi se heidän rankkarimaalikin, tai se siihen johtanut tilanne, ja käytiin vaan läpi, että pyritään saada vielä vähän prässätyy paremmin ja korkeammin ja terävämmin ja sitä kautta ehkä riistoa ja nopeat vastaiskuun. Ja se ehkä onnistui tuossa tokaaksella paremmin ja sitä kautta saatiin maaleja. Ja ehkä toi pelaaminen oli vähän terävämpää kuin ekaaksella. Henkilökohtaisesti sinulle tänään Veikkausliigakauden ensimmäinen maali. Kerro vähän tuosta maalista. No kyllä siitä varmaan jotain kunniaa pitää Kainsillekin antaa, että hyvin pelasi siellä laidalla ja pelasi ihan tyhjän maaleja. Sitten siihen semmoinen Jackie Chan-mainen liuku menee, se oli verkossa, että ei ollut, et ihan mäkin ansiota tuo maali oikeastaan, että ei mulla hirveä tehtävä ollut siinä, että mulla oli vähän jäi harmittamaan se toka jakso heti alussa tullut tilanne, että se meni veskarille päin, mutta onneksi tuli tehty. Nyt sitten HJK:lla aika tiukka tahti otteluiden suhteen jatkuu vielä, millä mielin lähdetään tässä vielä Lahtea ja TPS vastaan tällä viikolla pelaamaan? No keskityä totta kai niihin peleihin ensin, että ne on tärkeitä pelejä meille, että jos me Lahti pystytään hoitamaan siellä, niin sitten me ollaan ihan hyvissä asemissa mestaruutta ajatellen, mutta tiedetään, että tulee tosi vaikea peli, että erittäin vahva kotijoukkue ja parhaimmillaan yksi liigan parhaista ja keskityn ensin siihen, että sitten me tiedetään, että on toinen vaikea vieraspeli tulossa, mutta eka on toi torstai tosiaan Lahti peli. Kiitos ja onnea tuohon Lahti peliin. Kiitos paljon.